Meinaatko, että se kulkee paremmin, kun Sami on tuolla perässä? Joo. Takaperi. Takaperi se menee ihan hyvin. Nyt tipahtaa kohta sieltä nyt. Ai sattuu. Taisi jäädä taas kiinni. Jesse kypärä. Onko sinä kunnon verkiä? Ei siinä näytäkään kiinni. Hyvä, se ajoi vaan parkkiin. Kaasutäisille ja... Katsomaa! Siellähän on ihan samanlaista kuin mutta pienet mulla. Mä oon tainnut vähän enemmän käyttää näitä. Mä oon välillä ollut, kun mä oon käynyt kaupassakin Saarijärvellä. Ne on vähän kattonut välillä pitkään, mutta ei ne enää kato. Ai minun on kattonut pitkään. Lanssa. Äiti, milloin mä oon saanut nämä? Milloin mä oon saanut? Joulupukilta. Ei, kun mummo ja papalta. Äiti. Sain. Olitpa äärettömän nopee! Kaikki hyvät ideat tulee just tällä hetkellä päähän. Joo. Voitko vaatin mennä sinne? Voit. Äiti, saanko niitä odottakaa? Ei ne mihinkään lähde. Voitko sanoa, että mäkin voin tulla katsoa? Aarne tulee pois. Tick-tack, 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 tick-tack.